Tervetuloa Telesten tulosjulkistustilaisuuteen. Tässä on haastateltavana yhtiön toimitusjohtaja Jukka Rinnevaara. Kommentoi tuossa alkuunkin, että historiallisen heikko neljännes. Mikä siinä oli taustalla tuossa kvartterin heikossa kehityksessä? Joo, kyllä tämä oli poikkeuksellinen toinen vuosi neljännes. Ei tietenkään meillä ole ollut vastaavia Telestellä. Tässä oli poikkeuksellista se, että me oikeastaan puututtiin meidän heikko kannattavuuskehitys Saksan palveluliiketoiminnassa, ja sitten vuosineljänneksen aikana, tai oikeastaan heinäkuun aikana sitten tehtiin tiedote siitä, niin päätettiin puuttua myös siihen merkittävästi. Ja siinä on niin kuin tällainen laskentatoiminnan erä, kuten goodwill-arvot, ja päätettiin tehdä alaskirjaus palveluliiketoiminnan ja Saksan goodwill-erästä. Ja sitten tehtiin tämmöinen uudelleenjärjestelyvaraus, joka kaiken kaikkiaan oli 9,7 miljoonaa. Nämä ei ole kassavirtavaikutteisia eriä, mutta ne oli kuitenkin merkittäviä ja perustuu siihen, että kannattavuuskehitys on ollut heikko. Sen lisäksi tietenkin me ollaan tehty positiivisia asioita, ja ne asuu vielä samaan neljännekseen, että on panostettu uusille markkina-alueille ja erityisesti tuonne USA-markkinoille. Mutta ne murheet on ollut pääasiassa tietenkin tämä palveluliiketoiminnan kehitys, ja täytyy sanoa, että sitä kautta ollut heikko vuosi neljännes. Joo, ja Saksassa on ollut pidempään näitä ongelmia. Millä ne saadaan nyt korjattua ja ratkottua? No, kyllä meidän täytyy tietenkin meidän kustannusrakennetta ja siihen vähän nämä uudelleenjärjestelyt, ja niitä on jo aloitettu toimintoja. Sitten meidän pitää toimintaa kehittää niin, että tuottavuus paranee. Meidän pitää myös saada hyvä hallinta meidän alihankintaverkostoon. Ja totta kai asiakkaallakin on merkitys, mutta sitä ei voi kauheasti lähteä spekuloimaan, mutta se on hyvin moninainen se sopimus, ja siinä on monennäköisiä komponentteja. Näiden kaikkien tekijöiden yhdistelmällä niin uskotaan, että saadaan suunta selvästi korjattua ja parannettua kannattavuutta jatkossa. Hyvä. Tilaajaverkkotuotteissa on nyt jenkkilaajentuminen käynnistytty. Perustitte yhteisyrityksen Androniksin kanssa. Minkä takia tämmöinen yhteisyritysjärjestely? Joo, yhteisyritystä ollaan siinä tiedotteessa, ja kai se on by definition tytäryritys, koska se on 60% meidän omistama ja Antronix on 40%. Meillä on hyvin sitoutunut partneri, ja mitä he tuovat, niin ensinnäkin täydentävää teknologiaosaamista. Me ei missään osa-alueella olla päällekkäisiä, eli heillä on enemmän tämmöistä passiivituoteliiketoimintaa. Sitten heillä on pitkä kokemus USA-markkinoilta, eli he tuntevat tämän asiakaskunnan, johon me juuri tähtäämme tällä yrityksellä. Ja sitten tietenkin ihan käynnistämään tätä organisaatio, eli paikallinen rekrytointi ja muu, niin meillä on vahva paikallinen osaaja, kun me lähdettäisiin ihan omin avuin tätä tekemään, niin ainakin nyt niin kun alkumetrit näyttää, että meillä on hyvin motivoitunut ja sitoutunut partneri tässä, joka tuo paikallista osaamista, niin meillä on paremmat edellytykset, kun mentäisiin ihan 100-prosenttisesti omin voimin sinne. Joo. No sitten lainaan yhden kollegan kysymystä tuosta tulosinfosta. Mikä on Telesten kilpailuetu sitten USA-markkinoilla? Joo, kyllä me aika tarkkaan ollaan analysoitu ja on monia asiakastapaamisia ollut, ja se on yllättävää, että tällaiset niin kuin älyverkkotuoteratkaisut, eli meillä on etähallittavia, etäohjautuvia verkkotuotteita, niin nämä on aika uusia USA-markkinoille. Me on tehty sitä varmaan jo vuosikymmen, ja tämä on tehnyt vaikutuksen asiakkaisiin. Kyllä me uskotaan myös, että me pystytään olemaan hintakilpailukykyinen. Suomalainen vahva tuotekehitys taustalla, valmistuskin varmaan tapahtuu alkuun täällä sitten, katsotaan, kun volyymit kasvaa, niin mikä se paikallinen osuus tulee olemaan, mutta kyllä mä uskon myös niin kuin hintakilpailukyky, ja sitten me tiedetään kaikki, että se on hyvin keskittynyt se USA-markkina. Siellä on yksi dominoiva peluri, ja asiakkaat toivottaa tervetulleeksi merkittävän kilpailijan tälle segmentille. Nämä pitäisi luoda hyvät edellytykset, mutta ei se varmaan helppoa tule olemaan, ja niin kuin sanottu, niin odotamme liikevaihtoa vasta vuonna 2018 ja sitten siitä eteenpäin niin kuin kasvua. Markkina on iso ja lupaava. Hyvä. No, nyt on tästä vuodesta tulossa välivuosi, niin kuin on moneen kertaan todettu tuloksellisesti, mutta kommentoitte moneen kertaan, että keskipitkän aikavälin näkymä on kuitenkin
positiivinen, niin mikä siinä on taustalla? No jos jatketaan näistä verkkotuotteista, niin laajakaistakapasiteetin kasvu on edelleen huikeaa. Sitten meidän markkinasegmentti, kaapelioperaattorit, niin ovat pärjänneet varsin hyvin, eli edelleen tämä kaapeliverkko on hyvä laajakaista infra, ja siinä tapahtuu uusia innovaatioita. Nyt me ollaan erittäin hyvin täällä DOCSIS 3.1 tarjonnalla, seuraavaksi mennään hajautettuun verkkoarkkitehtuuriin, ja niin kuin sanottu, niin meidän täytyy myös tehdä tuotteet USA-markkinoille. Eli nämä luo hyvät edellytykset. No me tiedetään turvallisuuden tarve ja videovalvonta, se on niin kuin trendinä sellainen ihan ilman muuta, joka tulee kasvamaan. Siinäkin täytyy tietenkin tehdä tuotekehityspanostuksia. Sitten julkinen liikenne, liikenteen sujuvuus ja siinä matkustajainformaatiojärjestelmät. Siinä on tilauskehitys ollut hyvä. Tänä vuonna kuitenkin liikevaihto on jäänyt pieneksi, mutta tilauskanta on kasvanut kivasti. Niin nämä luo edellytykset. Sitten jos mennään palveluliiketoimintaan, niin operaattorit haluaa ulkoistaa tällaisia myös korkeamman lisäarvon palveluita, joka luo meille mahdollisuuksia. Et mä näkisin, että meidän yhtiö on erittäin hyvin positioitunut näiden trendien suhteen ja on siinä mielessä luottavaisin mielin, että kasvuedellytyksiä on. Nythän teillä liikevaihto on tullut alkuvuonna selvästi alas, mutta tilauskanta on mennyt tosi hyvään suuntaan, mutta tämä siis näkyy vasta ensi vuoden puolella. Tämä näkyy juuri näiden matkustajainformaatiojärjestelmiin, johon tämä niin kuin pääasiassa kohdistuu, niin ensi vuonna ja siitä eteenpäin. Juuri näin. Kiitos Jukka haastattelusta ja tsemppiä loppuvuotta. Kiitoksia.